Tervetuloa Pohjois-Karjalan opisto- ja ammattiopisto Niittylahteen. Opistomme sijaitsee vain 15 kilometrin päästä Joensuusta. Opistollamme on tarjolla monipuolisesti eri koulutusvaihtoehtoja. Esimerkiksi nuoriso- ja vapaa-ajan ohjaus, luontoala, maahanmuuttajaala, terveysliikunta, teatteriala ja ammattistartti. Me olemme nuoriso- ja vapaa-ajan ohjaaja-opiskelijoita ja nyt me kerromme teille meidän alastamme. Nuoriso- ja vapaa-ajan ohjauksen perustutkinnon laajuus on 120 opintoviikkoa, eli 2-4 vuotta. Ylioppilaille tai jo aiemmin ammattitutkinnon suorittaneille koulu on kestoltaan noin 2 vuotta. Opintojen aikana saa erinomaiset valmiudet yksilö- ja ryhmän ohjaukseen sekä oppii kommunikaatio- ja vuorovaikutustaitoja. Opinnot tarjoavat mahdollisuuden saada taidot toimia monenlaisten ryhmien kanssa joustavasti ja luovasti erilaisissa tilanteissa. Opinnoissa voidaan syventyä monipuolisesti erilaisiin ohjauksen menetelmiin, esimerkiksi liikunnan ohjaus, kädentaidot, luonto- ja elämystoiminta ja kulttuurillinen nuorisotyö. Valinnaisia opintokokonaisuuksia voidaan suorittaa oman kiinnostuksen mukaan, esimerkiksi kansalaisjärjestötoiminnan, monikulttuurisen toiminnan tai media- ja verkko-ohjauksen ohella. Opintoihin voidaan sisällyttää myös verso- eli vertaissovittelutoimintaa. Opinnot sisältävät vähintään puoli vuotta työssä oppimissa. Työssä oppimaan voit mennä esimerkiksi nuorisotaloihin, järjestöihin, projekteihin, kouluihin tai työpajoihin. Opiskelijoita on ollut työssä oppimassa myös ulkomailla, muun muassa Virossa, Espanjassa ja Etiopiassa. Opiskeluun kuuluu paljon tiimityöskentelyä, kuten erilaisten tapahtumien ja leirien ja muiden toiminnallisten tuokioiden ideointia ja toteuttamista yhdessä opiskeluryhmän kanssa. Opiskelu nuoriso- ja vapaa-ajan ohjaajaksi ei ole vain sisällä istumista. Oppitunteihin ja niiden sisällön toteuttamiseen saa vaikuttaa myös opiskelijat itse. Oppilaitoksemme on myös syrjinnästä vapaa alue. Jos olet reipas ja haluat itsellesi ihmisläheisen työn. Jos olet kiinnostunut monikulttuurisesta ohjaustyöstä. Tai ehkä sinua kiinnostaa päästä suunnittelemaan ja toteuttamaan aktiviteetteja lapsille, nuorille tai kaikenikäisille. Jos sinua kiinnostaa, mitä nuorille kuuluu nyt ja mitä nuorille kuuluu tulevaisuudessa. Tervetuloa opiskelemaan nuoriso- ja vapaa-ajan ohjaajaksi Niittylahteen!